kopista. Thank you.
Olla. Karhut 1-0. Juho tasoittaa 1-1. Otto Pellinen 2-1. Tasoittaa 2-2.
5 minuuttia jäljellä eka.
Karhut johtaa 3-2 eka erän jälkeen. Thank you.
tasoittaa 3-3. Joalta hieno katko. Pyörii jostain syystä se. Mies se menee nyt juuttua. Joo. Thank you.
keikka tasoittaa 4-4. Thank you.
6-6. Thank you.
Thank you.
peli kaventaa 8-7. Thank you.
Kaventaa. 10-9.
8 johto. Thank you.
13-9. Pellinen kaventaa 10-14.
Kimppu kaventaa 16-11. Päättyy. Karhut voittaa 16-11.